Höpinä tötteri, tänä surfipäivä. Tänään mennään lujaa. Ainakin yritetään. Markus, no pari kertaa ollut jo mukana. Ja miltä se tuntui? No on se haasteellista. Mutta kyllä se. Innostuitko tai ootko innostunut? Kyllähän se kärpänen poras. Niin. Kyllä. Me saadaan siitä lajiharrastaja. Harjoitus tekee mestarimmin. Joo. Mutta yksi mitä täytyy Markukselle sanoa, nostaa niinku hattu, että kaverille eka kertaa mukaan puudomille ikinä ollut kokeillutkaan lautaa, niin pari kertaa ja saman tien lähti liikenteeseen, että käännökset kun saadaan vielä menee, niin Kyllä. Yes. Kyllä se siitä. Jaha, sieltä tulee Mari. Mut ei mitään, niin palataan astialle. Moro. Moro. Juu, mutta sillä tavalla ei muuta kuin hei hei ja hyi hyi.